Tervetuloa takaisin tänne taitoluistelun Finlandia Trophyn pariin Espooseen. Miesten vapaa-ohjelmakilpailuun lähdetään Japanin kaksoisjohdossa. Kao Miura ja Shun Sato onnistuivat lyhytohjelmassa erinomaisesti. Niin tekivät myös suomalaismiehet Makar Suntsev ja Arttu Juusala, jotka ovat myös mukana tämän päivän kilpailussa. Luvassa on myös muodostelmaluistelun lyhytohjelmakilpailu, jossa nähdään suomalaiset huippujoukkueet. Selostamosta jatkavat Sara Honkavaara ja Mika Saarelainen. Tervetuloa mukaan. Finlandia Trophy-kilpailu on käynnissä miesten vapaa-ohjelman osalta ja nyt jäälle saapuu Suomen ensimmäinen edustaja miehistä, 18-vuotias ensikertalainen näissä kilpailuissa, Arttu Juusola, joka luisteli upeasti lyhytohjelmassa itsensä siellä 16 ehjällä suorituksella, siistillä lyhytohjelmalla. Nyt sitten tähän neliminuuttiseen Arttu Juusola meidät saattelee Jean-Michel Blain musiikin tahtiin. Arttu on tällä kaudella kilpailut juniorisarjassa. Gdanskissa oli siellä 9. junioreiden Grand Prix-sarjassa, mutta ensimmäistä kertaa siis nyt aikuisten Finlandia Trophyssa. Kolmen hypyn yhdistelmä. Kaksois Axel, Euler, kolmois Salto. Hyvin pehmeästi. Ensimmäinen ohjelma 2/3 Lutzista, siinä solohyppynä. Oi oi, kolmois flip on ihan aavistuksen vajaa ja luistin terä tulee tavallaan pikkasen poikittain jäähän ja se aiheuttaa tuon kaatumisen. Näitä vaikeita ulostuloja piruetista. Siinäpä se toinen kolmoisluts nyt on, mutta sekin on aavistuksen vajaa. Ja kun se ei, sitä Arttu ei kykene yhdistämään yhdistelmään, kuten säännöt vaativat, sen takia kuvaruudussa on sana rep, eli repetition, joka vie parikymmentä prosenttia tuosta hypyn perusarvosta. Kolmoshypyn voi toistaa, mutta sen tulee olla yhdistelmässä tai sarjassa nyt jo. Kolmas kaatuminen valitettavasti. Kolmos ritti. Pariksi koko ohjelma valitettavasti, koska näistä kaatumisista tulee todella paljon vähennyspisteitä. Miesten yksiluistelussa erityisesti ja naisten. Tämä oli jo neljäs kaatuminen, joka tietää 6 pisteen vähennystä kaatumisista. Sarja oli siinä ja sitten kolmois Saltkov, se on onnekas ja hyvä. Päättyy
yksi ohjelman 12 elementistä, se oli askelsarja. Ja sitten on vielä yksi piruetti kolmesta jäljellä. Tällä kertaa yhden jalan piruettijalan vaihdolla. Ja nimenomaan istuma-asennossa. Vähän oli nyt kyllä, mä luulen, että nuorella miehellä hermot ottivat vallan tänään, koska hän osaa, hän on todella hyvä hyppytekniikka. Ja erittäin sulavat nuo hypyt, mutta tänään nyt sitten on se kova paikka tulla kotiyleisön eteen niin ensimmäiseen isoon Challenge-sarjan kilpailuun tällaiselle omalle areenalle ja oman yleisön eteen, vaikka kuinka yleisö tukisi, niin kyllä siinä sitten saattaa pikkasen puntti tutista nuorella miehellä. Tosi harmi juttu, ja siitä täytyy nostaa nyt sitten, tai antaa pisteitä Artulle, että hän loppuun saakka lähti taistelemaan, vaikka oli jo tullut muutama kaatuminen. Kaatumisvähennykset on aika rankka juttu nykyään yksin luistelussa, nimittäin kahdesta ensimmäisestä kaatumisesta tulee se yhden pisteen vähennys, ja sitten kahden pisteen vähennys, ja sitten vielä kolmen pisteen. Niin se, että lähdet vielä kuitenkin vetämään kiinni niitä vaikeita hyppyjä, niin kyllä mielestäni sillä on niin hatun nosto, että kaikki tai ei mitään, kyllä, niin kuin kuuluukin. Ei lyödä hanskoja tiskiin, niin, vaan taistellaan loppuun asti. Tässä kolmos Lutsin lähtö oikeaoppisesti ulkokaarelta, kolme kierrosta ympäri ja sieltä kauniille alastulokaarelle. Ja tässä nyt sitten tuo lipsahdus alastulokaarelta pois, joka juuri on nyt tänään valitettavasti hänen kohtalonsa monessa kohtaa. Ja se tapahtui sen takia, että hiukan alkoi se jännitys tulla jalkoihin. Vapaa-ohjelma on pitkä, 4 minuuttia, ja kun alkuohjelma meni ihan mainiosti. Sitten jännitys tulee jalkoihin, ja hän ei pääse tarpeeksi nopeasti tuonne rotaation. Rotaatio jää vajaaksi, ja sitten lantio taittuu taakse ja paino on kantapäällä. Ja sattui just nämä samanlaiset kaatumiset sitten valitettavasti perään. Ja eli 4 kaatumista, niin, josta yhteensä 6 pistettä miinusta automaattisesti, plus sitten tietysti kaikki ne pisteet, jotka menetetään laatupisteinä, eli -5 siitä käytännössä tuomareilta tulee noista kaadutuista elementeistä. Eli aika paljon nyt sitten valitettavasti joutuu Arttu Juusola antamaan itselleen tavallaan miinusta valitettavasti nimenomaan pistemäärässä. Riina Marjokari siinä vieressä valmentaja. Mutta me ollaan tosi ylpeitä Arttu Juusolasta. Upeaa, että lähti rohkeasti ensikertalaisena tekemään vaikeaa ohjelmaa. Ei luovuttanut, veti kiinni loppuun saakka. Artussa on paljon potentiaalia, lyyrinen, kaunis, klassinen luistelija. Jäämme innolla odottamaan, mitä tästä nuoresta vielä syntyy. Siellä ne valitettavat 6 miinuspistettä ovat. Julma juttu. 89 ja vähän päälle vapaa-ohjelmasta ja yhteensä 151 ja 69. Arttu Juusola, muutama harmillinen kaatuminen sinne vapaa-ohjelmaan sattui. Osaatko itse sanoa, mikä siinä oikein oli? No, tässä on nyt ollut pari viikkoa aika kova tämmöinen henkinen latautuminen, että nyt vaan sitten ei ihan riittänyt tähän saakka. Niin. Nämä oli sulle ensimmäiset Finlandia Trophy aikuisten tämmöiset huipputasoiset kisat, niin minkälaista oppia täältä sä ammennat? No, niin kuin sanoin, kaikki luistelijat on niin hyviä, kaikista voi ottaa mallia ja tietysti koko kisa on ihan erilainen muihin verrattuna, mihin on ollut niin paljon yleisöä, ja se kyllä auttoi tosi paljon ohjelmassakin. Että minkälainen kokemus tämä on kokonaisuudessaan ollut? Ihan mahtava, että tosiaan niin hieno kisa, ja odotan kyllä seuraavaa Finlandia Trophyä kovalla. Kiitos paljon ja tsemppiä jatkoa. Kiitos. Seuraavana Suomessa. Sitten seuraava suomalainen jäälle. Permissä Venäjällä syntynyt ja nykyään Kotkassa asuva 19-vuotias Makar Suntsev oli lyhytohjelmassa 11, teki omat ennätyspisteensä 60, liki 68 pistettä. Oli varmasti tyytyväinen lyhytohjelman jälkeen. Ja nyt on sitten vapaa-ohjelman vuoro. Nyt toivotetaan suuret tsempit Makar Suntseville, joka esittää tässä vapaa-ohjelmassa japanilaisen teeman Ghost of Japan -musiikkia. Thank you.
No, hienoista. Hankaluutta tuossa ensimmäisen avaavan elementin alastulossa. Kolmois Lutz tuli kuitenkin hyvästä vauhdista suoritettua. Ei yhdistelmää perään. Aika pitkä oli välikaari tuossa Axel Euler-Salkov kolmen hypyn sarjassa. Mutta rytmi kuitenkin säilyi. Hieno siirtymä ja onnistunut kolmoissa ritti. Hyvä taistelu nyt sinne perään yhdistelmä juuri näin. Makar Suntsev toinen kolmois Lutz perään kaksoistulppi. Hienoinen käsikosketus Lutzin jälkeen. Ja sitten ensimmäiseen piruetti elementtiin tässä vapaa-ohjelmassa. Yhden asennon piruetti vaaka-asennossa erilaisilla asentovariaatioilla ja ensimmäisen puolen kaaren vaihto. Ja vielä vaikea ulostulo askelluksineen nostaa piruetin vaikeustasoa. Onnistunut koreografia yhteistyö Adam Soljan kanssa tälle kaudelle Makar Suntseville. Mielenkiintoinen japanilaisteemainen vapaa-ohjelma. Ja hyvin on käytetty tätä Makarin liikkuvuutta koreografisessa liikesarjassa. Hyvä tsemppi. Nyt taistelee Makar. Yes. Kolmas flippi, kaksois Axel, kahden hypyn sarja. Vielä helpompia kolmoishyppyjä loppuun, kolmois salko. Tulpista lähdetään askel sarjaan. Hyvä kokonaisuutta Makar Suntsev nyt luistelee. Kaksi viimeistä piruettielementtiä, yhdistelmäpiruettia siitä vielä Ina Bauer-lähdöllä. Viimeiseen piruettiin. Näin on nyt sitten 19-vuotias kotkalainen suoriutunut erittäin mallikkaasti Finlandia Trofin vapaa-ohjelmassa. Ihan ensimmäiseksi täytyy sanoa, että mä tykkäsin tästä ohjelmasta. Todella samat onnistunut sanat. Valinta Makar Suntseville. Täytyy sanoa myöskin se, tai ei täydy, mutta sanon silti. Noniin, hyvä Makar tästä intensiteetistä. Tämän ohjelman ensimmäisestä sekunnista loppuun asti. Intensiteetti aivan loistava. Hyvin aksentoitu musiikkiin. Todella kokonaisvaltainen antautuminen tälle ohjelmalle. Erittäin hyvä kokonaisuus. Ja tässä minusta nyt sitten Adam Solja on onnistunut. On. Hieman kritisoin sitä lyhyt ohjelman Kuutamon sonaattia ja siihen tehtyä koreografia, joka oli aavistuksen vielä kesken, niin tämä on kyllä nyt minusta ehjä kokonaisuus ja erinomainen valinta sekä musiikillisesti että koreografisesti juuri Makar Suntsevin tyyppiselle luistelijalle. Nyt katsotaan, miten tässä tapahtuu nimittäin. Tämä ei pelkästään ole Suntsevin Finlandia Trophy-kisa, vaan hän metsästää maailmanmestaruuspisterajoja. Hän saavutti lyhytohjelmassa eilen
vaaditut 34 pistettä teknisiä pisteitä, jolla oikeutus maailmanmestaruuskisoihin osallistumiseen tulee. Mutta ne tarvitaan sekä lyhyt- että vapaa-ohjelmassa. Ja nyt katsotaan sitten, että täyttyykö tuo, muistaakseni 64 taisi olla se vapaa-ohjelman raja. Niin jos se menee yli, niin se tiedetään sitten siinä vaiheessa, että Makai Suntsev on kelpo osallistuja Suomen edustajana maailmanmestaruuskilpailuun. Mutta nuo pistärajat pitää saavuttaa jossain kansainvälisessä kisassa. Tämä oli todella hyvä pointti, että otit sen esille. Ja me kaikki toivotaan sitä. Mä oon äärimmäisen onnellinen ja iloinen jotenkin nyt Makai Suntsevin onnistumisen puolesta. Ja se jotenkin semmoinen taisteluasenne, mikä hänestä tälle kaudelle nyt näkyy. Hän tähän vapaa-ohjelmaan selkeästi hän nauttii nyt tästä. Hänelle on löytynyt se oikea teema, oikea musiikki luistella. Hän on aivan, näetkö miten hän otti yleisen niin kuin ohjelmansa jälkeen. Hän nauttii nyt tästä tilanteesta. Tämä ohjelma ei ollut täydellinen vielä teknisesti, mutta hän ei niin kuin luovuttanut, ei helpottanut missään miltään osin. Ja sitten kun hänen tekniikkansa on hyvä, sekä hyppytekniikka, piruettitekniikka, että ihan perusluistelullisesti hän on erinomainen. Ja tuo intensiteetti vielä siihen päälle, niin tässä oli nyt kokonainen paketti aikuisten sarjassa. Ensimmäistä kauttaan. Hän on ollut kyllä Finlandia Trofissa aiemminkin viime vuonna 16 ja nyt sitten lupaa ihan paljon parempaa, kun sijalta 11 lähdetään ennätyspisteistä lyhytohjelman jälkeen. Kyllä. Hiukan jäi toi viimeinen yhdistelmäpiruetti lyhyeksi. Se voi olla nyt suuri rokotus, mutta katsotaan. Tässä nyt tuo kiinnitetään noin teknisiä, ei riitä valitettavasti 60. No, ei se mitään. Hyvä taistelu. Hei, 133 melkeinpä ja yli 200. Yes, hienoa, hienoa, no niin. Tärkeä rajan ylitys. Yli 200 ensimmäistä kertaa ja kakkoseksi Makai Suntsev Suomi. Makai Suntsev, lämpimät onnittelut uudesta roimasta ennätyksestä ja pääsit uudelle 100-luvulle, 200 pistettä ylittyi ensi kertaa uralla. Miltä se tuntuu? Kiitos ekana onnitteluista. Haluan kiittää todella paljon yleisöä, koska niiden mukanaolo toi niin paljon ne näkökulmia mulle esittämiseen ja koko luisteluun. Sitten mä haluan kiittää eniten. Mutta se 200 pisteen ylitys tuntuu aivan mahtavalta ja työtä palkitsevalta lahjalta. Kerro vähän tuosta suorituksesta. Menikö siinä kaikki ihan nappiin? Suoritus oli, se ei mennyt niin kuin täysin nappiin, sillä siinä oli sellaisia pieniä kauneusvirheitä siinä sun täällä. Ja sitä on vielä kehitettävää samalla tavalla kuin lyhytohjelmassakin. Mutta mä sain kaikki hypyt vedettyä kiinni, jolloin siitä saikin ne niin kuin, sen avulla sain niin hyvät pisteet. Ja sitten myös, kun ohjelman kokonaisuus oli hyvä, eikä ollut yhtäkään ilmapallo tai kaatumista, niin sitten pystyi esittämään paljon paremmin ja tuomaritkin otti sen paljon paremmin vastaan. Millä mielin sä lähdet tästä jatkamaan kautta tällaisen onnistumisen jälkeen? Hyvillä mielellä, lisää motivaatiota ja enemmän työtä. Kiitos ja onnittelut vielä. Kiitos paljon. Lukas Bridgki. Schaffhausenista kotoisin oleva ja siellä edelleen asuva. Tosin Oberstdorfissa Saksan puolella harjoitteleva 25-vuotias Sveitsin edustaja Lukas Bridgki on seuraavaksi vuorossa. Mies otti pronssia Euroopan mestaruusjäillä viime tammikuussa ja oli hienosti kahdeksas myös maailmanmestaruuskisoissa. Nyt sitten uusi kausi ja uudet ohjelmat. The Rainmaker. Eilen hienoisia vaikeuksia lyhytohjelmassa muutaman hypyn osalta. Tänään lähtee siis kuudennelta sieltä lyhytohjelman jälkeen tähän vapaa-ohjelmaan. Nähdäänkö nyt niitä ensimmäisiä neloishyppyjä tässä miesten vapaa-ohjelmakilpailussa? Se selviää aivan tuota pikaa. Nähdään. Tässä se oli. Neloistulppi, hienoinen käsikosketus alastuloon, kaksoistulppi perään. Toinen neloistulppi soolona kiertää alastulossa pienen step-outin kautta, laatupistevähennyksiä.
kolmois akseli yhdistettynä kaksoistulppiin. Sen sijaan nyt sitten helpompi. Kolmoishyppy, kolmoisritti helpottuu tässä kokonaan kaksoiseksi. Hiukan tasapainovaikeuksia myös tuossa vaakaan piruettiin lähdössä. Toinen kolmois saksel soolona. Hyvät yhdistävät askeleet, tärkeitä kertoimpisteitä ohjelman puolen välin jälkeen. Tässä yhdistelmässä kolmois flippi Euler kolmois salkon kolmen hypyn. Hyppy-yhdistelmä. Ja sitten soolo kolmoislutsista lähdetään askelsarjaan. Hiukan lyhyehkön koreografisen sarjan perään sitten kaksi viimeistä piruettia. Yhden asennon piruetti istumassa jalan vaihdolla pyörii kylläkin todella hyvin, todella nopeasti ja keskiytyneesti. Ja sitten vielä hyppylähdöllä tehtävään yhdistelmä piruettiin. No jestas. Niin, näin saatiin tämä 4 minuuttia. Nyt sitten luisteltua afrikkalaisin sävelmin Rainmaker, The Rainmaker-elokuvan musiikkiin. Mitäs pidit? No aikamoisen teknisen taulun löi nyt kyllä tiskiin Lukas Britschki. Jos ajatellaan, siellä on 2/4-hyppyä, 2/3-akselia ja vaikeimmat kolmoishypyt siihen päälle vielä. Ja silti mulla jäi semmoinen olo, että kun jotain olisi jäänyt puuttumaan. No siinä jäi sitten kaksoisritti kyllä, joo. Niin. Joo, mutta jollain lailla tämä oli minusta ehjempi kuin eilen. Totta kai, ehdottomasti. Lyhytohjelmassa. Ja hän on enemmänkin tämän kaltaisen liikekielen taituri. Hyvä nuori mies. Tosi valloittava ja hauskoja jippoja sinne on Adam Solia jälleen Andrea Vaturin kanssa yhdessä koreografiaan ujuttanut. Tuo mainio liuku muun muassa tuossa koreografisessa liikesarjassa on ihan hirvittävän hieno ja herätti yleisössäkin asettua ihastusta ja aplodit totta kai. Mutta kokonaisuutena teknisesti erinomainen luistelija ja ne piruetit. Sveitsissä on jotain. En tiedä, onko se leivässä voissa vai siinä kuuluisessa juomavedessä, mutta sveitsiläiset osaavat tehdä piruetteja ja Lukas Britschki kuuluu näihin taitureihin. Joo, ja hän sanoi eilisen lyhytohjelman jälkeen haastattelussa, että ei hän tiedä oikeastaan, mistä ne eiliset pikkuvirheet tulivat, koska hän on mielestänsä todella hyvässä kunnossa. Se kyllä nyt näkyy tässä vapaa-ohjelmassa. Hän on jo nyt teknisesti kovassa kunnossa. Hän on löytänyt kivat uudet ohjelmat, tykkäsi, vaikka eilisessä lyhytohjelmassa oli sitä pukuilottelua bluesin suhteen, hän tykkäsi itse siitä. Minä pidin tästä vapaa-ohjelmasta erittäin paljon. Tällaista harvinaisuutta, afrikkalaista tanssia, musiikillisuutta ei ole paljon nähty. Tässä nyt sitten tuo Mikan mainitsema slaidi. Näitä käytetään paljon näissä koreograafisissa liikesarjoissa. Oikein hyvä yleisön viihdytysliuku varsinaisesti. Kyllä se viihdyttää meitä selostajakin ihan mainiosti.
Lukas Blitzki lähti tähän lyhytohjelmaan kuudennelta sieltä, noin 15 pistettä kärjessä olevaa Japanin Kaomiuraa. Kaomiuran perässä. Ja tältä kaudelta nyt sitten ennätyspisteet 155, 35 ja yhteensä komeat liki 230 pistettä. Ja ihan ansaitusti tämän hienon esityksen jälkeen Lukas Blitzki kilaa itsensä ykköseksi. Finlandia Trofin miesten vapaa-ohjelmakilpailu on siinä pisteessä, että viimeinen ryhmä on jäällä. Heistä ensimmäisenä jäälle lipuu Selevkon veljeksistä nuorempi 20-vuotias Mihail Selevko, Viron edustaja siis. Hän lähtee vapaa-ohjelmaan sieltä 5. Veljekset aivan peräkkäin noin yhden pisteen päässä toisistaan. Kuinka sitten lopputuloksissa käy? Se selviää pian. Suosittu televisiosarja Game of Thrones siivittää musiikillaan tätä vapaa-ohjelmaa. Aivan sukkulana pyörii Mihail Selevko tuo nelostulpi, mutta harmillisesti alastulokaarta ei tule. Verryttelyssä hän oli aivan huikea juuri tuossa hypyssä, mutta sitten totisen paikan tullen ei valitettavasti onnistu ihan täydellisesti. Eikä tämä nelois Salkovkaan. Käsikosketukset jäähän aiheuttavat miinusmerkkisen laatupisteen. Mutta sitten jo parempaa. Kolmoisritti. Mistä tämä tuli? Aivan yllättäen hän ponnahtaa hienon kolmoisakselin. Hyvin yllättäen jopa. Ja siihen perään vielä kolmoistulpi. Sitten on aika ensimmäisen piruet. Erinomainen. Kisan toistaiseksi ehdottomasti paras koreografinen liikesarja. Hienosti musiikkiin sommiteltu koreografia ja siihen perään sitten lisää vaikeita hyppyjä. Kolmoisaksel, kolmoistulppi. No sitten aavistushelpotusta. Kolmoisflip, josta tulee vain kaksoishyppy. Ja Euler siihen väliin. Ja sitten kolmoissalkko. No, se oli vain kaksoisluts. Taitavat maitohaput pikkasen painaa nuoren miehen jaloissa, nimittäin tuossa taistelua siitä, että hän saa terästä kiinni tuon piruetin aikana, mutta onneksi se sitten onnistuu. Mutta se aiheuttaa jälleen tuo punaisen palkin tulos ruutuun, eli miinusmerkkisen laatupisteen piruetista.
Voi, harmi. Harmi siinä mielessä, että se ei ole harmi, että ohjelma on näin hieno, vaan se on harmi, että tässä nyt 2/3 ohjelmasta sujuu varsin mallikelpoisesti, mutta sitten alkoi piiputtaa selvästi. Ja ehkä syynä on jälleen kerran tuo niin usein mainitsemamme alkukausi. Vielä ei ole läpimenoja, vielä ei ole luisteltu ohjelmaa riittävän monta kertaa, että on saatu rutiinia siihen tähän uuteen vapaa-ohjelmaan. Mutta onpahan hieno koreografia. Siis todella hieno koreografia. Rotislav Sinicinin koreografiat ovat nyt tälle kaudelle jotenkin puhjenneet kukkaan Mihail Selevkon käsissä. Break My Baby oli se lyhyt ohjelma Kaleolta ja nyt tässä siis todella vahva musiikki. On puhuttu siitä, että aika paljon on ollut tämmöistä tumman puhuvaa musiikkia miehillä vapaa-ohjelmassa. Tässä se ei nyt häirinyt, nimittäin Mihail Selevko pääsi ton koreografian päälle ja tämän musiikin mukaan. Siis jotenkin noita abstrakteja käsiä ja mä tykkäsin todella paljon. Ja sitten kun kausi tästä etenee, on mielenkiintoista nähdä, miten tämä kypsyy tämä ohjelma. Mä tuskin maltan odottaa sitä vuodenvaihteen jälkeistä aikaa. On mielenkiintoista siinä mielessä myöskin Virolle, että heillä on 2 miespaikkaa Euroopan mestaruus jäillä ja 3 ukkoa ottamassa niitä paikkoja, että sisäinen kilpailu on tosi kovaa. Tämä on siis nuorempi Selefkon veljeksistä, tämä tässä kuvissa oleva, joka pyörii parhaillaan tuota yhtä vaikeuttavaa tekijää ja siihen perään toista. Tämä oli osa koreografista liikesarjaa, joka oli hieno. Todella se oli hieno. Todella hienosti suunniteltu musiikkiin, tämä hydroblading. Miksi sitä muuten sanoisin suomeksi, en tiedä, mutta että hydrobladingista puhutaan tuossa asennossa ja siihen mahtui vaikka mitä tuohon koreografiseen liikesarjaan. Ja se, että mä ymmärrän tämän piiputtamisen myös, nimittäin neloishypyt vaativat hirvittävän paljon fysiikkaa ja niitä tuonne alkuun 2 jo yritettiin. Tuo pieni väsyminen tässä ohjelman lopussa aiheuttaa myös sen, että viimeiseen piruettiin valitettavasti ei jää vaikeustasoksi kuin 2 ja sitten sinne tulee vielä tällainen B-merkintä, joka vie pisteitä pois. Eli 1 perusasennoista jää uupumaan. Mutta uskon, että pisteet tulevat kuitenkin aika mukaviksi. Eivät niin hyviksi kuin ne olisivat voineet olla. 145 ja vähän päälle 2. vapaa-ohjelmassa. Ja sitten laitetaan jälleen 2 ohjelman pisteet yhteen ja päästään tällaiseen lukemaan, joka kuvaruudussakin näkyy, liki 224. 2. ykkösenä edelleen Sveitsin Lukas Bridgki. Seuraavana Virosta, on the ice, representing Estonia, Alexander Selevko. No sitten se vanhempi herra samasta perheestä jäälle, Alexander Selevko. 22-vuotias virolainen antaa nyt sitten oman panoksensa tähän miesten jännittävään vapaa-ohjelmakilpailuun. Havasin musiikkia Ad Martem kuulemme nyt 4 minuutin ajan mieheltä, joka oli olympiakisoissa edustamassa Viroa Pekingissä. Siellä sijoitus 28. Upea vauhdin kiihdytys heti ensimmäisestä alkuasennosta lähtien kohti ensimmäistä neloishyppyä. Ja se onnistuneesti neloistulppi. Kolmoisflippi, kolmoistulppi yhdistelmä. Jäännöt yhdistävät askeleet kolmoisrittiin. Aivan valtava vauhti on Alexander Selevkolla. Nyt sitten kolmoisakseli helpottuu kaksoisakseliksi, mutta ei mitään varsinaista virhettä. Silti edelleen ehjää ohjelmaa luistellaan upea vaaka-asennon variaatio kaaren vaihdossa ja sitten tuo hänen tavaramerkkinsä hypähdyskanta päälle. Vielä vaihtopuolelle ristiikkuna asento, eli tuo ylävariaatio.
kerran nerokasta koreografiaa Rotislav Sinitsiniltä tässä vapaa-ohjelmassa. Tuo askelsarja lähti kuin varkain tuolta piruetin jälkeen musiikin vaihdoksesta liikkeelle kauniilla ehillä silmukoilla. Ja jokainen askel on sommiteltu musiikkiin, kuten askelsarjassa kuuluisi olla. Nyt se kolmoisaksel onnistuu pienellä piikkikosketuksella alastuloon, toinen kaksoisaksel perään ja vielä kaksoistulppi kolmen hypyn hyppysarja. Tärkeitä pisteitä yli puolen välin mennään. Nyt kerätään näitä kertoinpisteitä hypyistä, jotka suoritetaan vapaa-ohjelmassa yli puolen välin jälkeen. Ne saavat 1,1 kertoimen. Kolmoisluts kaksoistulppi ja vielä pinnistetään tänne yksi helpompi kolmoishyppy, kolmoissalkko. Lentävällä lähdöllä tehty istumapiruetti ja kerroksia piisaa. Ja sitten koreograafisen liikesarjan. Säästellä tänne 4 minuutin loppuun. Täysin syväkyykystä liukuvasta hydrobladingista vielä viimeiseen yhdistelmäpiruettiin. Mikä voiman näyte, mikä taidon näyte. Upeaa Aleksander Tselevko, 22-vuotias pini... Virolainen on laittanut nyt kovasti kampoihin ensinnäkin veljelleen. Heillä on ollut tämmöinen hyvän tahtoinen veljeskilpailu tämän kilpailun kesken, mutta kyllä pisti nyt. Tässä näytti närhemunat muillekin kilpailijoille. No niinpä näytti. Ja mikä mieletön vauhti. Toistan sitä, mutta se ei todella ole yleistä. On aika yleistä, että ohjelman alussa lähdetään paahtamaan täyttä kurkkua moottoritielle. Mutta sitten se vaihtuu kinttupoluksi jossain vaiheessa, koska yksinkertaisesti vain papu loppuu. Joo. No ei loppunut Tselevko Aleksandrilta. Ei todellakaan, vaan hän paahtoi aivan loppuun asti. Ja aiemmin olemme lähetyksessä puhuneet siitä, että se ei välttämättä ole aina hyvä, että luistelee lujaa, vaan se vauhdin vaihtelu ja vauhdin hallinta on se avain tässä taitoluistelussa. Ja hän todella hallitsee vauhdin. Hän pystyy luistelemaan hitaasti, mutta tehokkaasti ja ekonomisesti sillä hyvällä liuulla, jolloin sitä papua riittää pidempään ja niitä maitohappoja ei sitten, tai ne eivät ala vaivata niin aikaisin. Ihan mieletön esitys jo pelkästään sen liuun takia ja Rostislav Sinitsinin hienon koreografian. Jotenkin, ja sitten tämä hänen tavaramerkikseen jo ikään kuin noussut tuo vaakapiruetin variaatio tuonne kantapäälle, hypähdys. Täytyy vielä sanoa se, että hyvä strategia. Vain yksi neloishyppy, vaikka hän varmasti kykenee siihen ja varmasti kauden aikana tullaan toinen moinen tuonne näkemään. Mutta pidetään ohjelma tässä kohtaa siistinä. Yksi hieno neloishyppy ja sen jälkeen kauhean nyt sanoa helpompia kolmoishyppyjen yhdistelmiä, jotka ovat nekin erittäin vaikeita. Hyvä strategia. Kun sanoin siitä, että hän loppuun asti jaksaa, niin ihan, jos katsoo tuota tulospalvelua tällä hetkellä, niin ihan loppuun asti ei riittänyt. Siellä on pari vajaata hyppyä, mutta se ei nyt haittaa tätä kokonaisuutta. Aivan loistavaa. Tselevkon veljeksellä siis lyhytohjelman jälkeen pisteeroa, siis vajaa 1 piste. Tässä kuvissa olevan vanhemman Aleksander Tselevkon eduksi. Nyt sitten katsotaan, että kumpi näistä herroista vie päänahan toiselta. Ja sitten siitä keskustellaan ehkä illalla perheen kesken. Kilpailua tässä kohtaa johtaa siis Sveitsin Lukas Bridgki. 229 ja rapiat, kuinka käy? Ykköseksi menee Tselevko. Loistavaa. Aivan mainio. Ja nuo esittämispisteet ovat huikean korkeat. 82 yksinomaan. Ja näin vanhempi Tselevko ottaa ykköspaikan. 238-25. The ice representing Japan, Shun Sato.
Tämä 19-vuotias japanilainen on nuorten maailmanmestaruuskilpailujen pronssimitalisti viime keväältä. 19-vuotias Sendaista kotoisin oleva Shun Sato. 4 vuoden aikaa tarjoillaan seuraavaksi musiikillisesti tässä 4 minuutin ohjelmassa, joka on täynnä vaikeutta. Sen verran korjaan, että hän ei toki junioreiden maailmanmestaruuskisoissa, vaan 4 maanosan mestaruuskisoissa oli 3. Mutta pronssimitalisti kuitenkin viime kaudelta. Antonio Vivaldia hiukan eri tavalla sovitettuna tässä 4-minuuttisessa 4 vuoden aikaa. Ja Jeskaman Teera, että kaveri pyörii kovaa. Se oli kuin väkkyrä. Hieno, ja se oli upea väkkyrä sellainen. Nelois-Lutz. Lisää väkkyreitä. Kolmois Axel Euler, kolmois Salkov. Kolmen hypyn yhdistelmässä hiukan tuo. Kolmois Salkov tuota ottaa kiertävää alastuloa. Laatuvähennys. Ihan ilmiömäinen tuo hänen pyörimisrotaationsa. Tämä rotaationopeutensa aivan fantastinen. Nelois-tulppi, kolmois-tulppi. Ja tutut sävelet taustalla. Lentävään vaakapiruettiin. Aivan ei nyt tuo viimeinen asentovariaatio enää täyttynyt, kun tuo vapaa-ajalan tulisi pysyä koko ajan vaakatason yläpuolella. Silti kevyttä kuin höyhen on tämä 19-vuotiaan meno. Toinen nelois-tulppi, laatu vain paranee, tällä kertaa soolona. Kolmois Axel. Aivan loistava linkitys, yhdistävät askeleet kolmoissa rittiin. Ai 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 ai, hiukan huolimattomuusvirheitä kolmois Lutz huonoon alastuloon. Yhden asennon piruetti jalan vaihdolla, vaikea ulostuloon. Nousen pystyyn antamaan aplodit tässä no niin, välissä. Näinhän nousee ja aplodeeraa aivan ansiosta. Shun Sato, 19-vuotias japanilainen,
ilmiömäinen rotaatio. Ilmiömäinen. Ja ilmiömäiset hypyt onnistuessaan ei pienentäkään epäilystä siitä, etteivät ne ole täyttä neljää kierrosta tai täyttä kolmea kierrosta. Sillä tuolla rotaation nopeudella sanoisin, että jos joku joskus tekee viitoishypyn, niin se on hän jossain kohti uraansa. Mutta tästä ohjelmasta, 4 vuoden aikaahan on yksi kuluneimmista taitoluistelumusiikeista, aivan fantastinen Vivaldin teos. Mutta sitä on käytetty matkan varrella, vuosikymmenten varrella niin väärin, mutta nyt ei kyllä käytetty. Siis erinomainen kooste, upea versio. Ja sitten kun mukana koreografiassa on Kenji Miyamoton lisäksi myös jäätanssin olympiavoittaja Guillaume Cizeron, jonka liikekieli näkyy tässä. Sun Sato osaa jollain lailla samankaltaista liikettä kuin Guillaume Cizeron, ja lopputulos on näin älyttömän hieno. Ja se on jollain tavalla hassua, koska he ovat aivan erilaisia jopa siinä, että Sun Sato on hyvin lyhyt ja lyhyt raajainen, ja sitten Guillaume Cizeron on pitkä ja pitkäraajainen, mutta jollain tavalla heillä on niinku aivan samanlaisia liikkeitä pystyy näkemään. Ja sitten vielä se, että täytyy mainita, että minä en ole koskaan Sun Saton kanssa päässyt sillä tavalla kilpailuun, että olisin nähnyt häntä livenä. Ja sen takia tämä rotaation nopeus jaksaa yllättää, ja se häkellyttää, se naurattaa, se ilostuttaa. Se on jotain niin ihanaa, se pitää jokaisen kokea livenä. Ja varmasti se television välitykselläkin jotenkin välittyy. Kuten sanoin jo, tuo väkkärä pyörivä ihana japanilainen on kyllä nyt lyönyt ällikällä meidät. Nyt piruetit kuntoon, nuori mies. Noniin. Ja tasot kohdilleen, niin siinä on maailmanmestaruuskilpailuihin haastetta. Japanilaisherrat tässä Finlandia Trofissa ovat olleet aivan omilla lukemillaan, ja nyt paukauttaa Sun Sato aivan taatusti mielettömät pisteet tauluun. 173, melkein 174 pistettä vapaa-ohjelmasta, ja sitten 261. Hän jää omista ennätyspisteistään aivan vain pari pistettä, ja katsokaa nyt tuota eroa. Ihan on selkeä homma. Sun Sato ykköseksi. Sun Sato, Japani, kiilasi äsken kilpailun ykköseksi pistein 261-23. Mutta pitääkö hän paikkansa, kun kilpailun toinen japanilainen lyhytohjelman jälkeen ensimmäiseltä sijalta ponnistava Kao Miura on luistellut oman vapaa-ohjelmansa. Tämä 18-vuotias japanilainen siis kärjessä lyhytohjelman jälkeen. Ja nyt uskaltaisin sanoa, että mitellään nyt sitten tämän kilpailun voitosta. Kumpi japanilaisista sen vie? No, mikään ei ole tietysti kiveen kirjoitettu. Nyt ensin luistellaan. Ja tästä tulee nyt Titanien taisto ihan kirjaimellisesti, koska musiikki on Titanin hyökkäys. Ritillä aloittaa Kao Miura, kahden jalan alastulo, tosin verottaa laatupisteitä. Ja verottaakin aika rutkasti, niin kuin Kuvaruutu kertoo. Nelostulppi on mainio ja kolmoistulppi vähintäänkin yhtä mainio siihen perään, näin kahden hypyn yhdistelmä. Salkov aivan mielettömälle taakse ulos kaarelle. Saksel, siihen perään Euler-niminen hyppy, tuo tavallaan puoliritti. Ja sitten kolmoissalkko täydentää kolmen hypyn yhdistelmän.
tyylikäs ja erittäin vaikea askelsarja. Ja siitä sitten jatkuvat hypyt, jo valitettavan epäonnisesti. Nelostulppi vajaana alastultuna ja sitten siihen vielä kaatuminen päälle. Japanin miehillä oli eroa lyhytohjelman jälkeen 3,5 pistettä suurin piirtein tässä luistelevan kaumiuran eduksi. Eihän periksi anna, ei suinkaan kolmoisaksel, kaksoisaksel, ykkösarja. Kolmoisflip. Ihan kuin suoraan oppikirjasta. Siinä varmasti sanoisin, että kilpailun ylitomri Tari Ristanen varmaan vetäisi henkeä tuossa kohtaa, kun mies hyökkää suoraan päin. Ihana lopetus. Hauska lopetus. Joo, näitä joskus näkee. Itse olen tuomaristossa istuessani jo muutaman kerran joutunut välillä sanoa, woppaa! Nyt sieltä tulee joku syliin. Jos nyt nopeasti vetäisi yhteen, niin johdossa oleva Sun Sato taitaa tänään viedä pidemmän korren. Tämä on ihan tällainen arvaus. Ennen kuin tuomaristo tekee työnsä ja antaa pisteensä. Kaumiura on tosi hyvä, mutta jollain lailla Sun Sato oli vielä parempi tänään. Tänään oli kyllä Sun Saton päivä. Täytyy sanoa, että mielestäni sen ratkaisi nyt tämä vapaa-ohjelma. Vapaa-ohjelman musiikki, teema, onnistunut ohjelmakokonaisuus. Tänään neljä maanosaa. Tänään neljä vuoden aikaa kyllä Sun Satolta vei voiton. Jotenkin siinä oli sitä kepeyttä. Nyt jo koreografisesti niin upea ohjelma ja sitten tekninen onnistuminen. Ei missään nimessä ollut huono tämä Kaumiurakaan, mutta kyllä nyt Titanien taisto tänään oli hiukan raskas. Ja sitten tänne mahtui teknisesti muutamia stipluja. Tuo alun nelosritti, joka tässä varmasti nyt nähdään just tässä näin, se on vajaa alastulossa. Se pyörähtää jäässä ja on vielä kahden jalan alastulollakin höystettynä, niin siitä tulee kyllä paljon paljon miinusta valitettavasti. Ja sitten sinne mahtuu muitakin. Sinne mahtuu se yksi kaatuminen, täytyy muistaa. Kyllä. Mutta ei tämä millään muotoa huono ole. Ja minusta on hauska, kun ohjelmia ei tavallaan verrata toisiinsa, vaan voi nauttia siis molemmista. Neljän vuoden aikaa hieno, tämäkin on hieno, vaikka onkin aika synkeä musiikki. Mutta jotenkin kyllä Kaumiura pitää tämän homman hallussa. Pitää. Ja valtava kausi hänellä oli jo viime vuonna. Siis hän on junioreiden maailmanmestaruuskilpailuiden ykkösmies viime kaudelta, myös aikuisten neljämaanosan mestari. Sen lisäksi hän teki täyden Grand Prix-sarjan aikuisissa, 2 hopeamitalia ja sieltä vielä Grand Prix-sarjan finaali viidessä. Että valtava taito ja huikea kausi takana. Ja täytyy muistaa myös se, että hän on siis Japanin mestaruuskisojen 6. Että niitä herroja siellä riittää. Miesten kilpailun johdossa siis Japanin Sun Sato ihan omilla lukemillaan ja häntä edellä. Lyhytohjelman jälkeen tämä mies kuvissa näkyvä 3,5 pistettä ja nyt sitten kumpi voittaapi tämän kisan. Kyllä se menee Miuralle. Kyllä se menee Miuralle. Ei siinä mitään. Kumpikin on aivan loistava. Että ihan voimme lämmöllä sanoa, että kumpi tahansa voitti, niin kyllä voitto menee oikeaan osoitteeseen. Ja se menee Japaniin samoin kuin kakkostella. Mutta hienosti pronssia nyt sitten Aleksandr Selefko, Viro. Miesten vapaa-ohjelmakilpailu oli jännittävä. Kaksoisvoitto meni Japaniin. Kaumiura vei tänään pidemmän korren. Aleksandr Selefko, Viro, otti pronssia. Suomalaisittain myös hieno päivä. Ensikertalainen Arttu Juusola teki tänään kovan tsempin, mutta Makar Suntsev vielä paremman. Hän luisteli itsensä hienosti 10. sijalle. We will now have a short break and we will continue with the synchronized skating competition at 7:45 p.m. On
Ja Finlandia Trophy on siirtynyt nyt muodostelmaluistelun puolelle. Käynnissä muodostelmaluistelun kansainvälinen lyhytohjelmakilpailu. Ensimmäisenä jäällä nähdään yksi neljästä suomalaisesta joukkueesta, Team Unique Helsingin joukkue. Yhteensä 20 nuorta heitä johtaa, valmentaa Mirjami Penttinen. Lyhyt ohjelma, musiikkia Labrinilta ja Zendayalta. Muodostelmaluistelun aikuisten joukkueiden lyhytohjelmaan sisältyy 5 elementtiä. Tässä niistä ensimmäinen, tämä on taiteellinen piiri. Siinä vaakaliuut ja sitten tällaiset ikkunaliuut. Ja muotohan tulee säilyä koko tuon elementin ajan. Eli käytännössä joukkue tulee olla yksi yhtenäinen kokonaisuus, jossa on sitten osa tekijöinä, osa joukkueista. Hienoista epäaikaisuutta tuossa Twizzle-käännöksessä. Ja samalla myös muoto hieman kärsii. Tuo muodon tulisi pysyä avorivistönä, eli tuollaisena neliömuotoisena. Sitten ohjelman tämän kauden pakollinen läpimeno lähestyy. Se on kolmioläpimeno. Ja siinä kiinnitetään huomiota paitsi tuohon muotoon, niin myös siihen, mitä tuossa läpimenon hetkellä tapahtuu, kuinka vaikea se on. Ja molemmista tehdään oma arvio teknisen tuomariston toimesta. Kuinka vaikea se siis on, annetaan vaikeustaso. Sitten otteet on avorivistö, eli niin sanottu no holdi. Tämä on tätä Suomen englantia. Ja avainasiana tänä vuonna tässä lyhytohjelmassa ovat nuo vaikeat askeleet. Tuo muoto saa olla varsin yksinkertainen, mutta ideana on saada mahdollisimman korkea vaikeustaso nimenomaan näistä askelista. Ja kuten tietysti arvata saattaa, niin tarkoitushan on siis se, että koko joukkue luistelee yhtenäisesti unisonossa, eli yhtäaikaisuudessa. Vähän kuten pariluistelussa, mutta nyt jäällä on 16 luistelijaa. Jäällä on 16 luistelijaa, eli yhteensä 16 luistelijaa on vähintään täällä jäällä näyttävä jokaiselta joukkueelta. Team Unique, yksinkertainen, jos nyt näin voi sanoa, yhden kerran maailmanmestariksi luistellut itsensä vuonna 2013. Tämähän on tämmöinen ikuinen maailmanmestaruuskilpailu suomalaisten kesken, jos näin voi sanoa. Meillä on niin vahva sisäinen kilpailu tässä lajissa, että Suomi on ainut maa muodostelmaluistelussa, jolla on 3 eri maailmanmestarijoukkuetta, ja yksi niistä kävi juuri jäällä vuoden 2013, kuten Sara sanoi, 10 vuoden takainen maailmanmestarijoukkue. Ja se ei ole koskaan sanottu, että kun seuraavan vuoden maailmanmestaruuskisoihin lähetetään joukkueita, että edes viime vuoden maailmanmestari mahtuu mukaan. Että meidän kisamme on niin kova, ja ulkomaiset tuomarit, kun tulevat Suomeen arvioimaan, niin hyvin usein käy niin, että he sanovat, että tämä on paljon kovempi, tämä Suomen mestaruuskilpailu, kuin maailmanmestaruuskilpailu. Että meillä on todella, Suomi on siis aivan ehdottomasti ykkönen maailmassa tässä lajissa, ja hyvä niin. Me osaamme tämän homman, ja yksi syistä on se, että meillä on paljon jäähalleja, meillä on olosuhteet, mutta myöskin meillä on aivan huikeat valmentajat. Meillä on huippuvalmentajat, joita lainataan muun muassa maailmalle tekemään ohjelmia, ja heidän ammattitaitoaan arvostetaan. No tässä nyt nähdään sitten ohjelman 5 elementtiä hidastettuna. Tämä ohjelma siis kertoi huonosta fiiliksestä, josta lopulta päästetään irti ja annetaan mennä. Muodostelmaluistelijoilla tämä teemaisuus näissä ohjelmissa on ollut on aina hyvin tärkeää.
Tästä kohdasta en ole ihan varma. Tuo etunoja ei välttämättä ole ihan hirvittävän hyvä idea, mutta tuo tuollainen jää pinnalla käynti, koska se on aina pois siitä luistelusta, joka on kuitenkin tärkeintä tässä lajissa. Yhtäaikaisuus, vaikeus ja luistelullisuus. Mutta mielenkiintoinen ensimmäinen lyhyt ohjelma tälle kaudelle. Helsingfors Skridskoklubin joukkue Team Unique odottaa tässä lyhyt ohjelma pisteitään. On saanut lyhytohjelmastaan 67,40. 67,40 ja tietysti siirtyy ykköseksi ensimmäisenä kilpailijana. Ja nyt sitten muut seuraavat perässä ja haastavat tämän joukkueen. Seuraavana jäällä joukkue Suomesta. Seuraavaksi joukkue Suomesta. Suomesta siis neljä eri joukkuetta tässä kilpailussa. Ja seuraavat suomalaiset ovat Helsingin Team Helsinki Rockets. Yhteensä 22 luistelijaa löytyy tästä joukkueesta. Ja ohjelman teema tälle kaudelle, Liberation, vapautus. Joukkuetta valmentaa Kaisa Arateke. Tämä joukkue aiempina vuosina jo kolminkertainen maailmanmestari ja hamuaa tietysti paikkaa kevään maailmanmestaruusjäälle, kuten kaikki muutkin suomalaisjoukkueet. Erinomainen siirtymä tuossa heti ohjelman alussa. Ja sitten ollaan taiteellisissa elementeissä, josta joukkue voi valita kahdesta. Valittavasti toinen on taiteellinen piiri ja toinen taiteellinen mylly. Ja tämä on nyt sitten se jälkimmäinen. Tuollaisesta solamyllystä siirrytään kaksisiipiseen pitkään myllyyn. Ja jälleen siirtymällä eteenpäin ohjelmassa. Tälle kaudelle nyt sitten vaikeutuksena on tulleet nämä läpimenossa tehtävät pyöritykset. Ne tulee tehdä rotaatiot yhdellä jalalla ja sitten vaikeustekijöitä nämä ylhäällä pidetyt kädet. Jäätanssimaisesti myös muodostamaluistelun lyhytohjelmaan vaaditaan Twizzle-käännöksiä. Twizzle-elementti tässä näin eri muodoissa. Nuo pyörähdykset, niiden variaatiot. Siellä haetaan jälleen vaikeustasoja. Varsin mainiosti pysyy tuo muoto kasassa tässä no-holdissa. Avorivistössä, siis otteettomassa avorivistössä. Otteet ovat tärkeitä muodostamaluistelussa, mutta kyllä tämän otteeton ote tavallaan on tämän ydin, tämän hyvin pidetyn elementin ja myöskin hyvin vaikean, että tuo muoto säilyy loppuun asti. Kaunis siirtymä tähän liukuelementtiin. Vaakaliuvut jälleen erittäin laadukkaina. Yhtäaikaisena aavistuksen, ihan aavistuksen tuossa muoto hieman kärsii. Vahva on tämä joukkue. Pidin kyllä tästä. Asua myöten teema tuli selväksi. Liberation Helsinki vapautus Rokete. Oli siis Team Helsinki Rocketsin teema. He haluavat ottaa kantaa ihmisen oikeuteen ilmaista oman mielipiteensä ja tahtonsa tällä lyhytohjelmalla. Ja mielestäni viesti tuli läpi. Vahva on viesti ja vahva on kyllä tämä joukkue. Todella, todella vahva. Meillä on ilo nauttia näistä yksi toisensa jälkeen tulevista vahvoista suomalaisjoukkueista yleensäkin kansainvälisissä kilpailuissa. Tämä on tietysti poikkeuksellinen, tämä Finlandia Trophy, joka on muuten ainut maailman kansainvälisistä kilpailuista, jossa on erikseen tämä Challenge Series, pariluistelu, yksiluistelu, siis miehet ja naiset ja jäätanssi. Sitten on juuri parhaillaan seurattava muodostava luistelu, mutta myös soveltavaa luistelua. Eli Special Olympics on osa tätä kilpailua.
Ja se on hienoa, että kaikki pääsevät luistelemaan ja kaikki saavat luistella. Ja tässä nyt sitten sitä maailman huippua ihan ylivoimaisesti. Tässä pyörivä mylly, tuo solamylly. Ja tämän taiteellisen elementin sisällä siis he saavat nyt sitten suorittaa erinäisiä. Millä tavalla tässä tehdään näitä korkeustasojen nostoja? Kaiken näköistä vapaata taidon näytettä. No sitten mentiin tähän läpimenoon, joka tällä kaudella tultava kolmiomuodossa. Tämä määritellään aina kullekin kaudelle vaihtelevaksi tämä läpimeno, vaadittu läpimeno ja sitten vapaa-ohjelmassa, jota tässä kisassa ei vielä kisata, nähdään sitten toisen tyyppinen vaadittu läpimeno. Mutta tänä vuonna siis lyhytohjelmassa tuo kolmio läpimeno, jonka aikana tulee tapahtua näitä vaikeita pyörähdyksiä juuri tuolla läpimenon hetkellä. Sieltä kurkistelee viimeisenä hymyilevä Kaisa Arateenkin joukkueen päävalmentaja. Johdossa tällä hetkellä Team Unique 67-40, vaan ei johda enää. Nimittäin Helsinki Rockettes kiilaa ykköseksi pisteen 70-36. Seuraavaksi jäälle lipuu Suomen kolmas joukkue, Team Lumines, joka viime kaudella teki vierailun Elite 12-sarjassa, on nyt sitten palannut muodostamaluistelun senioreiden sarjaan. Ja tällä kertaa luistelevat Tuve Janssonin tarinaan näkymättömästä lapsesta. Joukkueessa luistelee 21 luistelijaa ja heitä valmentaa Liisa Lakela tiimeinen. Ai miten harmittava kaatuminen ihan ohjelman alkuun. Tässä tärkeää on nimenomaan tuon kaatuneen luistelijan kiinniotto joukkueeseen. Se tulee tapahtua mahdollisimman pian, jotta siitä ei tule keskeytymisvähennystä. Kauniilla syvillä kaarilla luistelee Luminers tätä no holdia, eli otteetonta avoriviistöä. Hieman siinä joukkueen muoto kärsii. Rivit eivät ihan pysy suorina ja neliövuoto ehjänä koko tuon elementin ajan. Ai, nyt siellä toinen suurempi virhe sattuu Twizzle-sarjassa. Joskin Twizzle-sarjan muoto oli erittäin mielenkiintoinen ja siihen tuohon pieneen horjahdukseen asti erittäin hyvä yhteinen, yhtäaikainen pyöriminen. Siitä, mitä voidaan tehdä, kun jäällä on näin paljon luistelijoita. Mainio siirtymä. Erittäin vaihteleva, koreografisesti vaihteleva tuo taiteellinen mylly. Äärimmäisen vaikea oli tuo siirtymä, joka aiheuttaa valitettavasti nyt sitten jälleen kaatumisen. Mutta todella vaikea ohjelma
Ja haastava vielä on. Kyllä. Vähän raakille vaiheessa tässä kauden alussa. Muodostamaluistelukausihan alkaa myöhemmin kuin muut taitoluistelulajit. Ja tuo kausi päättyy myös myöhemmin. Huhtikuun alussa on vasta muodostamaluistelun maailmanmestaruuskilpailujen aika. Ja tuo tietysti kun jäällä on 16 luistelijaa, niin sen kypsyminen, sen ohjelman kypsyminen rutiiniksi kestää paljon paljon pidempään. Mutta minä sanoisin, että tässä on todella paljon aineesta tässä ohjelmassa. Ei ole lähtenyt Liisa Lakela tiimeineen helpomman kautta. Ei, missään tapauksessa ei helpomman kautta. Ja kuten moneen kertaan tuossa sanoit, niin mielestäni juuri nämä väliosat siirtymät erittäin taidokkaasti ja mielenkiintoisesti rakennettu. Ja ohjelmassa oli semmoinen odottava, jännittävä jännite, joka säilyy positiivisella tavalla. Tykkään siitä, ettei tehdä liikaa. Tämä oli keep it simple, niin kuin yksinkertainen on kaunista. Ja tietysti he ovat luistelleet Elite 12-sarjassa edellisen kauden, ja siitä siirtyminen taas tähän 16 luistelijan muotoon kestää hetken. Ja kuten Mika tuossa sanoi, kun muodostamaluistelun kausi alkaa sen verran myöhemmin, niin sen takia tässäkin vasta kilpaillaan vain lyhyt ohjelmakilpailu. Mutta mukavaa, että kilpaillaan. Kyllä. Tämä on suomalaiselle muodostelmaväelle ja muodostelmaluistelijoille erittäin jännä vuotuinen tapahtuma olla tässä Finlandia Trofin yhteydessä muiden lajien kanssa ja näyttää se taito, mitä tähän asti on opittu. Vielä ei välttämättä olla ihan valmiita, mutta hyvällä mallilla on tämäkin ohjelma jo, erityisesti koreografisesti minusta. Vielä töitä riittää, mutta hyvä Suomen muodostamaluistelu. Kyllä, todella hyvä. Harmillisia epäonnistumisia tietysti kaatumisvähennykset tuovat nyt sitten tänne pistevähennyksiä. Tällä hetkellä kilpailu johtaa siis Helsinki Rockets pisteen 70-36. Sitten pisteet Luminers-joukkueelle. Espoo Synchronized Skaters on tämä seura, jossa tämä joukkue, hieno joukkue, luistelee 52 pistettä. Valitettavasti sinne virheitä sen verran mahtuu, että nyt toistaiseksi Luminers kolmanneksi. Ja sitten saadaan tämän kilpailun ulkomaan vahvistus. He tulevat USAsta. Mutta heilläkin suomalaista väriä löytyy valmennustiimissä. Nimittäin heitä valmentaa Suomessa pitkään luistellut ja valmentanut Saga Grants. Kyseessä on Tim Heidenets. Valtavalla vauhdilla lähtevät ensimmäiseen elementtiin. Ja erinomaisen vaikealla siirtymällä näihin vaakaliukuihin, jossa eri asennon vaihdot, muodon vaihdot vaikeuttavat tuota elementtiä. Todella ansiokas on tuo. Muoto pysyy erittäin hyvin. Heidenettös on tunnettu tuosta pehmeästä polven joustosta, jota tietysti hyödynnetään juuri tässä parhaalla luisteltavassa no-holdissa, eli tässä avorivistössä, otteettomassa avorivistössä. Loistavasti sijoitetut piruetit tuohon kentän keskelle, ja sitten kun nuo siivekkeet sieltä vielä saapuvat, aivan mainiosti muodostuu sellainen hetki, että justiinsa näin sen tuleekin mennä. Eli luistelijat ovat oikeassa kohdassa kenttää. Voi harmi, siellä pieni kompastuminen sattuu, mutta se ei nyt suuremmin menoa haittaa, paitsi että kolari sattuu heti perään. Upea
upeasti musiikin sommiteltu tämä taiteellinen piiri. Kerta kaikki sen hieno. Näissä taiteellisissa elementeissä nykyään muodostelmaluistelussa nähdään paljon yksinluistelun elementtejä, niin kuin täälläkin hyppy ja taas pieni kaatuminen. Erittäin komea koreografisesti upea on tämä Hedentes-joukkueen lyhyt ohjelma. Hyvä Saaga Krantse, sinun tiimisi. Ja suomalaista tietysti muodostama osaamista on viety ympäri maailmaa. Ja tässä yksi esimerkki nyt sitten siitäkin taidon näytteestä. Sanoisinpa niin, että on muuten hauskaa, että joukkueessa on myös mies mukana. Ja muodostamaluistelussahan ei ole sukupuolirajoitteita, vaan joukkue voi koostua mistä tahansa sukupuolista, kuinka paljon. Se on sillä lailla minusta hauskan tasa-arvoinen laji ja harvinaisuus urheilussa. Olen monta Hedenettes-ohjelmaa nähnyt. Ja jotenkin nyt sanoisin, että tämä on kyllä yksi niistä parhaista lyhytohjelmista, mitä olen joukkueelta nähnyt koskaan. Tämä oli niin äärimmäisen hyvä onnistunut. Joo. He ovat 5 kertaa olleet bronssimitalilla nopeasti laskettuna maailmanmestaruus jäillä ja himoavat totta kai suomalaisten päänahkaa. Siellä on enemmän nähty Suomen lippuja siellä palkintopallilla kuin minkään muun maan. Mutta tämä nyt on tämä Hedenettes kyllä näin suomalaisen silmin katsottuna kyllä aika vaarallinen tänä vuonna. Kyllä täytyy sanoa, ja on siis hyvin niin rakkaudella sanottu. Sen takia sanotaan, että tämä oli niin hyvä, koska nyt kävi sellainen ilmiö, että minä niin kuin unohduin unelmoimaan tämän ohjelman aikana. Ja silloin urheilusta on tullut taidetta. Ei tarvinnut jännittää, että onnistutaanko. Toki sinne nyt mahtui muutama pieni stiplu, jopa kaatumisvähennys. Ja tietysti se rokottaa pisteissä, mutta päästiin sellaiseen unenomaiseen tilanteeseen, että alkuohjelma varsinkin soljui valtavan hyvällä vauhdilla ja tuo pehmeä polven käyttö, se on nyt loistava Hedenettesillä. Tällä hetkellä, niin sanomaan. Se on hauskaa, että miten hieman erilaista luistelutekniikkaa voi käyttää ja silti molemmat ovat, no vähän kuin vertais omenaa ja appelsiinia keskenään, kumpikin on hyviä, mutta erilaisia. Ja sama toteutuu tässä, että tämä on semmoinen Hedenettesin tyypillinen. Tyypillinen luistelutaito. Siellä odotellaan pisteitä. Ihan nopeasti katsottuna sinne valitettavasti 2 kaatumista mahtuu, mutta vaikeustasot he saavat aika hyvin kohdilleen. Että hyvällä mallilla mennään. Erittäin vaikeat askeleet esimerkiksi tuolla avoblokissa pääsevät jo 4:stä tasolle. Kaikista elementeistä melkein tätä korkeinta tasoa tässä vaiheessa näyttää kyllä vaarallisen hyvältä, mutta oli nautittavaa katsottavaa. Helsinki Rockets johtaa tällä hetkellä kilpailua pisteen 70-36. Nyt mennään kyllä vaarallisen lähelle, mutta täytyy muistaa, että tässä oli näitä kaatumisvähennyksiä, jotka rokottavat aika paljonkin. Katsotaan, miten paljon se pisteessä näkyy. No, se näkyy aika paljon. Kyllä se näkyy. Se heti heijastuu ja näin 62 pistettä suurin piirtein kerää Hedenettes tästä lyhytohjelmasta. Ne sijoittuu toistaiseksi 3:nneksi. Some like it hot, voisi sanoa tästä joukkueesta. Nimittäin ainakin puvut ovat niin räikeät, että silmiä hivelee. Jäällä on siis Team Marigold Eyes Unity ja he esittävät meille lyhyt ohjelmaansa, jonka teemana siis Some like it hot. 5-kertainen maailmanmestarijoukkue, yksi kaikkien aikojen menestyneimmistä muodostama joukkueista on Marigold Eyes Unity. Päävalmentajana on ansioitunut Anu Oksanen, on jälleen luonut uuden lähestymistavan tähän kauteen, ja se lähtee räväkkäästi Broadway-sävelin ja siitä sitten suoraan kolmio läpimenoon. Erinomainen unisono, eli erinomaisesti yhteen luisteltu tuo
whistle -käännöshetki, joka on vaikea tässä avorivistössä. Sarjan muoto säilyy mainiosti näiden vaakaliukujen aikana. Sitten Twizzle-sarja. Aavistuksen tuossa tuo jälkimmäinen Twizzle on. Huojuva, mutta muuten aivan mainiosti koreografioitu musiikkiin ja myös muoto säilyy. Ja näin pyörii taiteellinen mylly ja itse asiassa kaksikin myllyä hetken aikaa. No joo. Ai että, oli pirteä. Vauhtia ja iloa oli Anu Oksanen luvannut tälle kaudelle tähän lyhytohjelmaan, ja sitä nyt myös saatiin. Erinomainen on tämä kokonaisuus, ja Anu Oksanen yksi tietysti meidän huippuvalmentajistamme, mutta myöskin yksi maailman tunnetuimmista muodostelman yllättäjistä. Joka vuosi sieltä tulee jotain kaikilta muiltakin joukkueilta, mutta jotenkin tämä tällainen tämän vuoden ilopilleri on tämä ohjelma, ainakin toistaiseksi. Muut varmasti kehittyvät vielä, mutta tämä oli ehkä nyt tarkin kaikista. Sen, mitä sanoisin vielä nyt sitten viestiksi luistelijoille, että vauhtia tulee potkia muillakin kuin piikeillä. Siellä on vähän sellaista piikkipotkua välillä, koska on pikkasen kiire vielä tässä vaiheessa kautta. Uskon, että ne sieltä poistuvat, mutta muutenhan tämä oli aikamoinen ilotulitus. Se oli ihana ilotulitus, ja tähän oli aivan loistava päättää tämä kilpailu. Tämä oli siis viides ja viimeinen joukkue. Siinä on oikeassa, olet oikeassa, Mika, kun sanoit, että tämä oli jotenkin selkein. Selkeimmin näkyivät nämä viisi elementtiä, joita tästä lyhytohjelmasta nyt muodostelmaluistelun seniorisarjassa haetaan. Ja Anu Oksanen oli halunnutkin tähän sitä nopeampaa tempoa. Se nyt ehkä vielä toistaiseksi näkyy tuona hiukan. Siinä on pikkasen kiire. Joo, kiire. Et nyt täytyy löytää, erottaa se, että on nopea tempo ja sitten kuitenkin se hyvä, sujuva perusluistelu, mutta tämä vaaka-elementti esimerkiksi oli huikea. Katsokaa tuot, no näin me sen ylhäältä hetken ajan muodon, joka säilyy mainiosti kokonaisena ehyenä elementtinä juuri niin kuin sen pitääkin. Ja tässä tuo Twizzle-käännös, varsin hyvin säilyvät rivit, ottaen huomioon, että ollaan todella vasta ensimmäisessä kauden kilpailussa, jossa tämä ohjelma esitetään ensimmäistä kertaa yleisölle. Mylly ohjelman lopussa. Tässä näin hetken tuo siis kaksi myllyä, kaksi keskustaa. Ja sitten siivet vaihtavat paikkaa. Sitten tulee tämä hauska taiteellinen oivallus, nuo pienet läpimenot siihen loppuun. Tämä joukkue huolimatta aikaisempien vuosien menestyksestä ei mahtunut maailmanmestaruuskisan joukkueeseen tai koneeseen, mutta sieltä kaksi mitalia Suomeen tuli. Rockettes ja Team Unique ottivat mitalit sieltä. Tänään Marigoldais-Unity nappaa kakkossijan, pisteen 69-22, ja jää Helsinki Rockettesista vain reilun pisteen. Hieno muodostelmaluistelukausi on tulossa, sen osoitti nyt tämä kilpailu. Oli ilo nähdä nämä joukkueet ensimmäistä kertaa tällä kaudella uusilla lyhytohjelmilla. The audience, this concludes
Näin on nyt sitten nähty tämä päivä kokonaisuudessaan Finlandia Trophy-kilpailussa, jonka kruunasi tämä muodostelmaluistelun kansainvälinen lyhytohjelmakilpailu. Ja suomalaisittain hienoa katseltavaa. Kolmoisvoitto Helsinki Rockets, Marigold Ice Unity, Team Unix siinä kolmen ensimmäisen. Kärki sitten Heidenets USA ja viidennelle sijalle Lumineers. Kiitoksia tästä päivästä. Jatkamme huomenna naisten ja jäätanssin vapaa-ohjelmilla. Helsinki Rockettesin kapteenit Eveliina Tikkinen ja Roosa Latvala, lämpimät onnittelut voitosta. Se oli kauden ensimmäinen kisasuoritus. Minkälainen se Eveliina oli? Oikein hyvä kauden aloitus. Tuntuu, että me pystyttiin tehdä tosi rento ja läsnä oleva suoritus. Tosi hyvä aloitus kaudella. Millä mallilla, Roosa, ohjelmat ovat tällä hetkellä? No, lyhyt ohjelma, niin kuin nähtiin, niin on jo aika hyvällä mallilla. Et saatiin kyllä tehtyä tosi niin kuin meidän tasoinen suoritus ja vapaa-ohjelman kanssa vielä työstetään, mutta hyvällä mallilla ollaan treenattu sitä jo kans kohti seuraavia kisoja. Teillä oli tuossa lyhytohjelmassa vähän sellaista rockihenkeä ja sitten myös ballaadia, niin minkälaista sitä oli tänään tulkita? Tätä lyhytohjelma on tosi hauska tulkita, että pääsee just tulkitsemaan eri fiiliksiä ja meillä oli tosi hauskaa. Vaikka tämä nyt oli vaan lyhytohjelmakilpailu, niin täällä on kuitenkin kovat suomalaiset vastustajat ja jenkkijoukkuekin mukana, niin mikä merkitys täällä voitolla on teille? No kyllä se antaa aina semmoista niin kuin itsevarmuutta ja luottoa siihen tulevaan kauteen, mutta enemmän lähdetään niin kuin nauttimaan tästä ekasta, että päästään siihen tuntumaan taas kiinni. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Finlandia Trophyn toinen päivä on nyt takana päin ja edessä on vielä se suomalaisittain kiinnostavin kisapäivä. Julia Turkkila ja Matias Wärsluis kamppailevat jäätanssikilpailun voitosta. Naisten vapaa-ohjelmakilpailussa suomalaisia on mukana 4. Lähetys TV2 alkaa kello 19.45. Nyt on aika toivottaa täältä Espoosta hyvää yötä ja huomiseen. Moi moi!